että kello 14 saunojat pääsevät ottamaan makoisat löylyt. Ja jääsaunahan lämmitetään niin, että ovi pidetään auki ja lämmitetään kiuas. Ja sitten kun mennään saunaan, niin ovi kiinni ja otetaan ne makoisat löylyt. Tänään menossa ihan oikeasti saunamaan. Ja no niin, sieltä saunojat saapuvat jo sauna-asuissaan. Tästä on päättymään. Ei avan se ole. 3 minuuttia, Joo, en mä mitenkään tosissaan Ja jätetään ovi auki heti siinä, niin saadaan äkkiä lämmöt pois, että voidaan toisenkin kerran tätä saunaa käyttää tosi tarkoituksiin. Hienoa, ja tuolitset saunille. He ovat onnekkaita, he voittivat arvonnassa tämän saunakierroksen. Eikö se ihan lämmin ollut? No Mattihan voi ensin kertoa, että minkälaista siellä on ollut. Tää oli kokemuksena ihan tosi fyysinen ja sosiaalinen ja henkinen ja jopa hengellinen. Oli välillä äiti ja Jumala mielessä. Ja oli siellä sitten minkälainen se kosteus? Yllättävän kosteita, että kaveri kun heitti löylyä, niin ei, se oli kuin Heinolan uimahallin uudessa höyrysaunassa, että ei paljon mennä nähdä. Ja pari seinää siinä alkoi jo sulamaan, että siellä ihan noroina tuli vettä. Ihan hauska kokemus, elämys.
Eli joo, tässä nähdään, että kovin montaa kertaa näinkällä paksulla jäällä ei voida tehdä tätä ihan tosi toimi saunontaa. Entä siellä? Tulkaa yhtäkkiä vielä nyt nämä ainutlaatuiset kokemukset. Niin kuin sanoin, että todennäköisesti Suomessa ei ole 5 vuoteen jääsaunottu todennäköisesti. Joo, ihan hyvät löylyt oli, mutta sitten kun tuli toi viesti, että haluaisitte vielä olla täällä tai toi katto romahtaa, niin sitten me ollaan sitten heitelty enää. Ihan hienot löylyt oli, oikein, ettei ihan lämmin ole. Se ei näin viittynyt kyllä hirveästi nojata. Joo, ihan kompaan edellisiä, eli ihan älyttömän hieno kokemus ja paremmat löylyt mitä odotin. Tosi hienoa, kiitoksia vaan kovasti. Joo, kiitos. Joo, ja vielä aplodit saunajille. Kiitoksia, että tulitte tänne koepaneelina. Tehän ensin lumienkeli. Täällä tuli ylimääräinen ohjelmanumero. On ne hurjaa. On hurjaa. Ja Heinolan kulttuuritoimisto kanssa kiittää saunojia. Tästä saatiin mukava ohjelmanumero. Mikä on parempaa mainosta? Suomi 100 vuotta, jääsauna järven rannalla. Ja komeat saunojat. Ja valon lauantai-illan pääjuhlaan, jonka avaa Heinolan kaupunginjohtaja Jussi Teittinen. Tervetuloa. Niin hyvä juhlayleisö. Mulla on tosi mieluinen tehtävä tuoda kaupungin tervehdys tähän tilaisuuteen ja samalla avata Suomi 100 juhlavuoden osuus Heinolassa. Toivotan lämpimästi tervetulleeksi myös ystävyyskuntavieraamme Painesta Heinolaan. We have guests from Paine. Please welcome to Heinola. Ja mä suoritan tämän puheen. Tämä muuttuu nyt vähän silleen, että mä teen tästä runomuotoisen esityksen. Tänä vuonna maamme juhlii itsenäisyyttä ja historiaa, samalla kun menestyvää tulevaisuutta rakentaa. On suureen juhlavuoteemme aihetta, kun täyttää Suomi 100 vuotta. Juhlavuoden teemana on yhdessä, ja tämä on syytä pitää mielessä kaikessa meidän tekemisessä. Yhdessä olemme enemmän ja koemme tekemisen riemun syvemmän. Kaikki meidät on kutsuttu mukaan, joten ulkopuolelle ei saa jäädä kukaan. Rakennetaan entistä parempaa tulevaisuutta, joten kannattaa ideoida ja kokeilla uutta. Avaamme juhlintamme festareilla jään ja valon. Kokea ja nähdä voi tekemisen palon sekä osaamisen taidon niin jalon. Esillä on myös malli pienen talon, jossa maailman parhaat löylyt on.
Taivaalle räiskyvät ilotulitteet upeat, ja jääliukumaissa saat vauhdit nopeat. On tarjolla musiikkia, juomaa ja ruokaa, siispä yhdessäolosta nauttikaa. Olet lämpimästi tervetullut juhlille näille, jotka siis rakentuvat valolle ja jäille. Toimijat uutterat ja ahkerat, kiitokset isot he ansaitsevat. Nähtävää ja ihasteltavaa koko vuodeksi riittää, siis juhlissamme yhteisissä viihtykää. Pienessä kaupungissa isoa elämää voit viettää, ja tästä juhlavuodesta muistot mukavat säilyttää. Toivotan kaikille erinomaista juhlavuotta ja nautinnollista tätä iltaa. Arvoisa yleisö, Ukko-Pekan laulajat esittää 5 kappaletta täällä. Oi Suomi, katso sinun päiväs soittaa, yölukka karkoitettu on jo pois, ja aamun kiuru kirkkaudessa soittaa, kuin itse henki sun hengestäs.